Vihdoinkin täällä ulkona on kunnolla kevät. Ruoho alkaa vihertää ja puiden oksissa on jo pienet, jos ei nyt ihan hiirenkorvat, niin ainakin silmut on jo vähän pullistunut. Tekee mieli olla täällä ulkona ja puuhailla kaikenlaista. Mä olen nyt kerännyt villivihanneksia. Meillä on tämmönen vanhan talon vanha piha, joka on hoitamattomana päässyt vuosien varrella villiintymään. Ja se tarkoittaa sitä, että täältä löytyy aika paljon kaikenlaista niin sanottua rikkaruohoa. Täältä löytyy vuohenputkea. Ja tässä vuosien varrella mun oma suhtautuminen siihen on muuttunut aika lailla. Jos mä ennen pidin sitä kauheana ongelmana ja halusin päästä siitä eroon, nyt mä olen vähän miettinyt, tai oikeastaan hyväksynyt sen, että mä en koskaan tule pääsemään siitä eroon. Joten miksi mä en sitten nauttisi siitä siinä määrin kuin voin. Vuohenputkihan on yksi niistä villivihanneksista, jotka on tosi helppoja syödä. Sitä voi syödä ihan salaatin tapaan raakana. Sitä voi käyttää pinaatin tapaan kypsennetyissä ruuissa. Mulla on tapana kerätä näitä villivihanneksia aina just nimenomaan keväisin. Ei pelkästään sen takia, että tähän aikaan, kun ne on just tuoreita ja vasta noussut maasta, ne on parhaimmillaan. Mutta tietenkin siinä on sekin syy, että tähän aikaan ei kasvimaalta saa vielä mitään. Sinne hädintuskin on mitään ehtinyt kylvääkään ja varsinkaan mitään satoa ei ole ehtinyt tulla. Joten nämä villivihannekset on sellaista niin kuin ilmasta helppoa ruokaa, jonka eteen ei ole tarvinnut nähdä minkäänlaista vaivaa. Ne kasvaa itsestään täällä. Samalla voi sitten välttää sen, ettei tarvitse kaupasta ostaa niin paljon salaattia tai muita vihreitä vihanneksia. Toinen sellainen, mitä meillä kasvaa täällä paljon, on nokkonen. Sitäkin mä kerään aina joka kevät. Ja kerran mä tein jopa sellaisen, jälkikäteen ajateltuna se oli kyllä ihan virhearvio. Mä jopa istutin nokkosen taimia, ei kukkapenkkiin, vaan kasvimaalle. Ja siellä ajattelin, että se olisi sitten helppo kerätä, kun se on kaikki niin kuin yhdessä paikassa. No, mä aika pian huomasin, että se kasvoi siellä niin hyvin ja levisi niin tehokkaasti, että siinä ei ollut mitään järkeä. Ja mä keräsin ne, kitkin ne pois. Löytyyhän sitä sitten täältä pihalta monesta paikasta muualta. Olisi varmaan ihan hyvä kerätä näitä villivihanneksia myös säilöön, vaikka pakastaa niitä talven varalle tai kuivata tai millä tavalla nyt haluaakin ne säilöä. Mulla itsellä tämä innostus aina herää tässä keväisin ja mä en sitten välttämättä kuitenkaan ole niin innostunut, että mä niitä kaikkia haluaisin säilöä. Se on kuitenkin jokseenkin työlästä suuria määriä kerätä näitä vihanneksia. Joten mulle nämä on enemmän sellainen keväinen innostuksen hetki, kun mä nautin siitä, kun kevät herää ympärillä eloon ja vihdoinkin maa taas antaa jotain syötävää. Siksi se rajoittuu mulla tähän ehkä just touko-kesäkuuhun, ennen kuin sitten kasvimaalta alkaa tulla syötävää. No mitä näistä villivihanneksista sitten kannattaa tehdä? Vuohenputkesta me tehdään usein ihan pestoa, sellaista vähän samaan tapaan kuin mitä tahansa pestoa. Laitetaan oliiviöljyä ja jotain siemeniä tai vaikka cashewpähkinöitä, parmesanjuustoa. Ja syödään sitä esimerkiksi pastan kanssa tai perunasalaatin kastikkeena. Tai sitten vuohenputki sopii hyvin vaikka piirakkaan pinaatin sijasta feta-pinaattipiirakkaan. Siitäkin tulee tosi hyvää. Eniten mua näissä villivihanneksissa innostaa sellainen filosofinen puoli siitä, että niin kuin maa antaa meille aineksia. Ja tässä tapauksessa vielä ilman mitään omaa vaivannäköä. On ihan hirveästi kaikkea ja mähän rajoitun näissä mun keräilyissäni näihin tunnetuimpiin
kasveihin. Mä en siis mitenkään hirveän erikoisia kasveja tunnista, joita myös voisi käyttää ravinnoksi. Mutta niitä on ihan hirvittävän paljon kaikkea sellaista, mitä voitaisiin syödä enemmän. Ja jotenkin, jos mulla on vaikka rahapula ja se ahdistaa, niin mua niin kuin helpottaa se ajatus siitä, että täällä on ympärillä joka puolella syötävää. Ja lisäksi tää on myös ilmainen huvi. Ei tarvi niin kuin maksaa jostain harrastuksesta, kun voi vaan hortoilla täällä pihalla ja kerätä vihanneksia aivan ilmaiseksi. Ja jotenkin sekin on ihan tosi mielettömän hieno asia, että täällä on ainakin oletettavasti sen verran puhdasta, että näitä voi hyvillä mielin syödä. Että ei ole vieressä jotain saastuttavaa moottoritietä, vaan nämä kasvaa täällä omalla pihalla vähän syrjässä kaikista autoteistä ja niistä voi nauttia tietäen, että ne on puhtaita ja että niissä on paljon kaikkia vitamiineja ja kivennäisaineita, jotka tekee mulle hyvää. Mä oon aivan vakuuttunut, siis ilman mitään lähteitä nyt tässä, en siis osaa sellaisia esittää, mutta olen vakuuttunut, että näissä on enemmän ravintosisältöä kuin jossain tavallisessa kaupan jäävuorisalaatissa vaikkapa. Tietenkin pitää muistaa se, kun näitä kerää, että pitää tunnistaa se kasvi. Että pitää olla siis tarkkana, ettei kerää mitään myrkyllistä. Mutta mun mielestä nämä tavallisimmat on aika helposti tunnistettavissa. Ei mitään suurta riskiä ole. Vähän kattoo. Mä haluaisin tietää, että keräätkö säkin villivihanneksia ja villiyrttejä omalta pihalta tai jostain muilta lähialueilta. Onko sulla mulle vinkkejä, että mikä olisi sellainen hyvä uusi kasvi, johon mun kannattaisi tutustua seuraavaksi ja mitä siitä voisi tehdä? Ja minkälaisista paikoista sitä kasvia voi löytää? Kiitos kun katsoit taas videon. Nähdään seuraavalla kerralla. Pidä huolta itsestäsi. Moi moi!